Remo täällä ja on toisen täysimittaisen legendavideon aika, NHL 16. Tämä on siis yhteensä toinen 7. ja tämän sisältö tulee olemaan normikatsojalle varmasti kaikista tutuin, kun käsittelyssä on yhteensä 25 satunnaista suomalaista entistä NHL-pelaajaa, jotka pelasivat NHL:ssä jossain vaiheessa 2000-luvulla. Joten riippuen teidän iästä, te olette nähneet nämä herrat Suomi-paidassa, suorittamassa mitä mitäkin urotekoja, muistatte nimet, mutta tiedättekö, millaisia pelaajia te kannustitte? Mitkä ominaisuudet tekivät näistä pelaajista leijonapaidan lisäksi, ainakin jossain vaiheessa heidän uraansa NHL-vakiokokoonpanopaikan arvoisen pelaajan? Ja miten ne ominaisuudet olivat suhteessa muihin NHL-pelaajiin aikoinaan? Siihen katsellaan vähän vastauksia näiden pelaajien ominaisuusdiojen, tämän selostuksen ja muutamien klippien avulla. Ja nämä ominaisuuslukemat, mitä mä näytän, niin ne on suhteutettu NHL 16 videopelin ominaisuusmittareiden tasolle. Mä oon ite luonut nämä pelaajat tänne. Mutta vaikka vain mä yksin oon organisoinut koko videon sisällön, niin loppujen lopuksi seuraavat lukemat pohjautuvat noin 80% pelkästään vanhoista NR:istä NHL välillä 2002-NHL09, niin suhteutettuihin ominaisuuksiin. Ja sen lopun 20% kanssa mä oon ollut tosi tarkka. Nimittäin jokaisen pelaajan ominaisuuksien numeriseen määrittämiseen meni aikaa keskimäärin pari tuntia. Ja sen kun kertoo 25, niin niinpä niin. Tässä esimerkkinä Saku Koivusta. Mun eräässä Wordin tiedostossa laatima tämmönen numeroviidakko, josta sitten mä laskin tietyillä painotuksilla ne lopulliset ominaisuusarvot. Jotenka seuraavien pelaajien pitäisi ainakin otsikosta päätellen olla NHL-legendoja, mutta eihän se näin ehkä kaikkien mielestä sitten ole loppupeleissä, kun katsoo näitä kokonaisuuksia, mitä tässä näkyy. Mutta mä oon laajentanut käsitettä kausilukumäärien suhteen arvioitavaksi. Lähtökohtaisesti todellinen legenda on sellainen pelaaja, joka pystyy säilyttämään eliitin pelitason monta vuotta putkeen. Siksi esim. Semmonen todella tyypillinen esimerkki tämmöisestä yhden kauden ihmeestä. Tämmöinen kanadalainen Jonathan Chichu, joka voitti NHL maalipörssin 2006, mutta eipä sen uralle sitten paljon muuta tapahtunutkaan. No, toi oli ehkä vähän kärjistetty, mutta joka tapauksessa eihän tästä Chichusta nytten voida silleen niinku käyttää käsitettä legenda normaalissa arkikäsityksessä. Nimittäin, jos puhutaan vaikka niistä legendoista, mitä NHL 16 hutissa on, niin niiden standardien mukaan Chichusta ei kyllä mitään legendaa voitais leipoa. Mutta mun omien standardien mukaan tää Chichun NS-legenda, niin se olisi määritettävissä, mutta se ei olisi kovin hyvä kokonaisuuksinen, vaikka se sen kauden 06 pelitaso olikin huikea. Sitä yhden kauden piikistä huolimatta sille voi määrittää jonkinlaisen järkevän legendastatuksen. Ja näin se tapahtuu. Ratkaisu tähän tulevaan varsinaisen legendan kokonaisuuteen Chichulle tarjoaa tämän pelin kehityspotentiaalit. Elikkä te tiedätte, mitkä oli vielä Old Genillä ne tähdet 5-0.5 ja täällä niin sanotut kehittymisarviot, elikkä franchise, eliitti, ja sitten niinku tässä on esim. Aallolla ja Lindillä on alin 6 hyökkäjä, Niemisellä alatalolla top 9 hyökkäjä, niin näiden perusteella mä määrittelin rajat sille, kuinka monta kautta pelaajan olisi säilytettävä se optimitaso, tai no oikeastaan mikä tahansa taso, jos siitä pystyy laskee sille kyseiselle kehittyystasolle optimaalisen keskiarvon. Elikkä kuinka monta kautta pelaajan olisi säilytettävä se taso tietyn välin kokonaisuuslukemaa varten. Ja ne rajat kulkevat seuraavan taulukon mukaisesti. Ja tähän taulukkoon kaikki mun tekemät NHL 16 legendat pohjautuu. Tämän taulukon perusteella mä pystyn määrittämään kenen tahansa pelaajan semmoisen raaka kokonaisuuden, johon sitten tietysti pitää laskea ne yksittäiset ominaisuudet siihen kanssa, mutta ihan vaan raaka kokonaisuus, niin sen pystyy määrittämään tos noin vaan. Ja tämän taulukon perusteella ja tämän Chichun urakaavion kautta, niin sille saadaan
legendastatuksen kokonaisuus 88,9, eli 88 tai 89 se sitten olisi, kun perustaksi asetetaan 4 parasta kautta. Joten kun seuraavaksi aletaan läpikäymään näitä pelaajia, niin te ette näe näitä suomalaisia siinä uransa absoluuttisessa huippupisteessä, vaan heidän uransa ikään kuin semmoisessa vähkinänkuoressa. Kaiken kaikkiaan loogisena. Joten tästä lähtee kokonaisuusjärjestys parhaimmasta heikoimpaan. Joten ensimmäisenä uransa päättänyt ensimmäinen suomalainen vesinävoittaja Miikka Kiprusoff. His shot tipped in front loose. Oh my goodness! And somehow that stayed out too. They're on their feet in Calgary. There's no way that puck stays out. How does that not go in? Stays right with it on the redirect. Empty net. Kiprusoff muistetaan NHL:stä ensimmäisenä tähtistatuksen saavuttaneena suomalaismaalivahtina. Kaudella 2003-2004 Kiprusoff nousi Puskista San Josen kolmosmaalivahdin paikalta yhdeksi liigan parhaimmista maalivahdeista johdattaen Calgaryn välittömästi Stanley Cup-finaaleihin saakka, ja seuraavalla kaudella oli ensimmäinen suomalainen, joka voitti Vezinan. Ja siitä alkoi lähes vuosikymmenen kestänyt aikakausi, jolloin Kiprusoff oli Calgary Flamesin maalin luukun yksinvaltias. Pelaten tuona aikakautena kaudesta 05-06 kauteen 11-12 eniten otteluita koko NHL:ssä maalivahtina. Uransa ja päätöspisteeseen saaneista suomalaisista NHL-maalivahdeista Kiprusoff on eittämättä paras ja legendaarisin. Kiprusoffin ollessa Suomen maajoukkueen tolppien välissä se saavutti kahteen otteeseen huomattavaa menestystä. Ensin jo 2004 syksyllä World Cupissa, edellisessä World Cupissa, Kiprusoff vei Suomen finaaliin asti Kanadaa vastaan, ja uudestaan, kun parhaat pelaajat olivat jälleen käytössä Vancouverin olympialaisissa, Kiprusoff torjui Suomelle Vancouverista olympiapronssin. Muistakaa sitten tässä, kun näitä ominaisuusdioja käydään läpi, niin tuo ikä tuossa, kun nämä on luotuja pelaajia, niin se ikä kertoo, että minkä ikäisenä nämä pelaajat olivat viimeistä kertaa luokiteltuna NHL-tulokkaiksi. Kiprusoffin ominaisuuksista sen verran, että itsestäänselvänä parhaimpana lukemana 95 on kunto, koska niin monta peliä Kiprusoff ehti pelata. Muuten reboundit ja torjunnasta palautuminen selkeästi vahvimpana osa-alueena. Suhteellisesti heikoimpana tietysti mailapeli, etenkin syöttämisen muodossa. Refleksiosastolla heikoimmat suhteelliset lukemat menivät läpi ajoihin ja jalkojen väleihin. Erot on täällä tosin pieniä, ja voisi sanoa, että Kiprusoff oli kaiken kaikkiaan aika täydellinen maalivahti. Näissä dioissahan te ette pysty näkemään suoraan, että mitkä sen HUT-kortin statsit olisi vastaavasti, kun tässä on nämä kaikki vaan sekaisin. Mutta mä oon laskenut ne erikseen, ja mä en näitä itsessään näitä dioja haluaisi pilata sillä, että mä jollain paintilla länttäisin sinne, kirjoittaisin ne huttistätsit näkyviin, koska sinällänsä motia tehdään varsinaisia hut-kortteja jälleen, niin se on tänä vuonna vähän isomman kiven takana kuin vielä viime vuonna, joten mä voin vaan tyytyä kertomaan ne. Seuraava pelaaja on itsestäänselvyys. Esitelty näissä mun kanavan legendavideoissa jo aikaisemmin NHL 15 osalta, mutta siitä legendavideo kolmosesta, niin nämä seuraavat ominaisuusarvot ovat päivitetyt ja paljon varmempia. Vielä legendavideo kolmosessa mulla ei Teemu Selänteestä ja niistä muistakaan ollut saatavilla vielä niin validia tietoa kuin nytte. Silloin ne oli arvioitu vanhoista NR:istä. Tänä vuonna ne on laskettu niistä. Mut loppujen lopuksi, jos te menette vertaamaan niihin, niin kyllä ne yllättävän samoilta näyttää. Arviotkin oli aika hyviä, mutta nämä on sitten vielä parempia. Teemu Selänne kokonaisuudella 92 on niin legendaarinen pelaaja, että mun ei tarvi lähteä selittelemään sen saavutuksista tässä. Tai mä voin etenkin keskittyä sen ominaisuuksiin. Luonnollisesti laiturina, sniperina, Selänteen vahvuudet on hyökkäyspäässä ja luistelussa. Finish Flash tunnettiin etenkin nopeudesta. Parhaimmat ominaisuusarvot, rannenlaukauksen tarkkuus 95 ja nopeus 94. Myöskin hyökkäystietoisuus 94.
Selänteen laukomisominaisuudet on tähän päivään NHL:ssä parhaimmat, mitä suomalaisilta on nähty. Mutta se ilmiömäisen nopeuden ja laukauksen lisäksi jostain syystä kiekon käsittely ja etenkin syöttötaito on jäänyt Selänteellä yllättävän paljon varjoon. Loppujen lopuksi, jos te käytte katsomassa Selänteen syöttötilastoja, niin ne on kuitenkin aika vakuuttavia. Ja niin ne oli myös siellä vanhoissa NR:issäkin. Kurinalaisuus 90 kuvastaa sitä, että Selänne oli hyvin jäähytön pelaaja ja lähes joka vuosi mukana herrasmiespelaajapalkinnon Lady Bingin lopullisissa äänestystuloksissa. Sen sijaan laiturisnaipperilla on luonnolliset heikkoudet, eli puolustus ja fyysinen pelaaminen. Selänne ei ikinä ollut kovinkaan aktiivinen taklausosastolla. Oman alueen sijoittumisessakaan Selänne ei ihan sieltä parhaimmasta päästä ollut. Mutta loppujen lopuksi, kun kyseessä on kokonaisuus hyökkääjälle, niin 9-2 lohkee sieltä loppujen lopuksi aika yllättävän helposti noilla offensiivisilla ominaisuuksilla. Näillä statsilla Selänteen hutkortin lukemat olisi 91, 93, 92, 83, 84. Mutta jos tässä nyt ihan kunnolla alkaisi yrittämään, niin Selänteestä voisi puhua paljon pidempäänkin. Siirrytään kuitenkin eteenpäin, annetaan tasaisesti aikaa muillekin. Ja kolmantena pelaajana ja yhtenä kolmesta niistä pelaajista, jotka tässä videossa yltävät kokonaisuuteen 90 tai enemmän, niin kuuluu tähän joukkoon olennaisena osana Jere Lehtinen. Jere Lehtinen viidentenä suomalaisessa laukujana Dallasin kokenut hyökkääjä. Nyt on Jere paikka iskeä! Jos te katsotte tämän videon kuvausta, deskriptionia, niin te löydätte sieltä sellaisia nimiä Lehtisen jälkeen kuin Saku Koivu, Numminen, Timonen. Miten Lehtinen ylsi heidän edellensä? Vastaus on perin yksinkertainen. Ilmiömäisillä puolustusominaisuuksilla. Niin luistelun, laukomisen, kiekon käsittelyn kuin sitten fyysisyydenkin ollen NHL-tasolla vain, sanotaanko, perushyviä, oli sen sijaan Jere Lehtisen oman pään pelaaminen yksi jääkiekkohistorian parhaimmista. Hyökkäyksellisestikin Lehtinen pystyi tekemään yli 50 pistettä, yli 30 maalia kaudessa. Mutta silti NHL-urasta päällimmäisenä jäi Stanley Cup Dallasista 99 ja siihen päälle peräti 3 Frank G. Selk-palkintoa 3 kautena liigan parhaimpana puolustavana hyökkääjänä. Sitä parempaan ei loppujen lopuksi ole moni pystynyt. Ja jo siinäkin vaiheessa Lehtisen puolustuspelaaminen oli vieläkin jokseenkin aliarvostettua. Vielä ihmeellisempää Lehtisen puolustuspelaamisesta tekee se, että hän teki sen kaiken jäähyttömästi. Kurinalaisuudessa 94 ei ole vähättely. Siitä kuitenkin vastikkeena merkkaavista statseista varmaankin aggressiivisuus 80 sitten taas aika lailla yllättävänkin heikkona. Sitä heikompia on vain aloitukset ja tappelutaito, joita toisiaan Lehtinen ei nyt kuitenkaan tarvinnut. Se on hyvä muistaa katsoessa Lehtisen uraa ja niiden numeroiden taakse, että joidenkin sellaistenkin pelaajien kuin Selänne Kurri jälkeen myös hyökkäissä on olemassa jokin sellainen pelaaja, jonka ominaisuudet ovat jollakin osa-alueella olleet ehdotonta maailman eliittiä. Ja tässä NHL 16, loppujen lopuksi, en kyllä tiedä ihan tarkkaan, että mistä syystä, niin puolustus vaikuttaa kuitenkin eniten kokonaisuuteen, kun se on puolustajilla 45% siitä ja hyökkääjälläkin noin 28% siitä. Vastaavasti esimerkiksi laukominen on hyökkääjillä 17%, eli paljon vähemmän, ja pakeilla nyt luonnollisesti tosi paljon vähemmän, eli vaan 8%. Mutta jos Lehtisestä tulisi huttikortti legendana, niin sen statsit olisi seuraavat. 87, 87, 87, 84, 93. Kokonaisuudella 89 Saku Koivu on eniten NHL:ssä pisteitä tehnyt suomalainen keskushyökkääjä. Ensisijaisena roolina pelirakentaja näkyy ominaisuuksissa selkeästi, kun parhaimmat lukemat löytyvät syöttämisestä 92 ja hyökkäystietoisuudesta niin ikään 92. Koivun laukominen on jokseenkin samalla tasolla Lehtisen kanssa, mutta luistelussa
Koivu oli pykälää esim. Just Lehtistä edellä, ja pykälää oikeastaan aika monta muutakin edellä, koska sieltä löytyy 90-vuotiaita aika paljolti. Sen lisäksi myös Koivu oli erittäin laadukas puolustava hyökkääjä myöskin, sille päälle sattuessaan. Ja kyllä se sattui sitä olemaan aika paljonkin, varsinkin uran loppupuolella. Puolustustietoisuus 87 ja etenkin aloitustaito 85 ovat hyviä ominaisuuksia keskushyökkääjälle. Koivu oli myös aika pienikokoinen ja sekin näkyy jälleen fyysisessä osastossa, mutta siitä huolimatta NHL-uralla Koivu tunnettiin periksi antamattomana ja sisukkaana pelaajana läpi sen vuosikymmenen, kun oli Montreal Canadiensin kapteenina. Mittavan NHL-uran lisäksi Koivu teki mittavan uran myös maajoukkuessa. Lähtien jo 94 olympialaisista 2010 Vancouveriin. Huomatkaa siis tässä, vaikka jotkut klipit saattavat olla MM-kisoista, niin näiden pelaajien osalta kannattaa puhua ennemmin olympiakisoista tai World Cupeista. Koska nämä on NHL-pelaajia ja MM-kisoissa on kaikenlaisia muitakin pelaajia Suomella pääosin, koska sinne ei valtaosaa NHL:n parhaista pelaajista kuitenkaan tule. Osaltaan se Koivun sisukkuus näkyy kurinalaisuudessa, joka on yllättävän heikko. No, ei se on ihan hyvä, mutta suhteessa Lehtiseen ja Selänteeseen niin se on. Mutta etenkin just se aloitustaito Koivulla on näistä nyt tässä videossa esitettävistä pelaajista paras. Jos Koivusta tulisi huttikortti tehtyä, niin sillä lukemat olisivat 88, 87, 91, 82, 86. Joten siellä kädet selvästi parhaimpana ja taklaaminen selvästi heikoimpana. Oikeastaan loppujen lopuksi tyypillinen pelirakentaja, mutta Suomen mittakaavassa yksi niistä, ellei paras pelirakentaja. Kokonaisuudella 89 Teppo Numminen on NHL:ssä eniten pisteitä tehnyt suomalaispuolustaja. Myöskin eniten otteluita pelannut suomalaispuolustaja NHL:ssä. Valtaosan urastaan hän teki Winnipegin kautta Phoenixin organisaatiossa, joka myös jäädytti Nummisen pelinumeron 27 uransa päättymisen jälkeen. Läpi uransa Numminen tunnettiin yhtenä NHL:n perusvarmimmista puolustajista, omaten silti erinomaisen taitotason kiekollisesti. Siitä näkyvillä muutama yli 50 pisteen kausi. Kaiken lisäksi Numminen oli yllättävän jäähytön pelaaja puolustajaksi, kurinalaisuus 90 näkyy jälleen. 90-vuotiaita sen lisäksi kolme, syöttäminen, kiekohallinta ja hyökkäystietoisuus Nummisen parhaimpina ominaisuuksina. Nummisen laukaus koko NHL:n mittakaavassa ei ollut kovinkaan painava, mutta se oli myös yllättävän tarkka puolustajalle. Nummisen luistelutaito itsessään oli huikaiseva. Tosin jotkut, kuten nopeasti mieleen tuleva Rei Ruotsalainen, voisi pistää paremmaksi, mutta kaiken kaikkiaan 89 sekä kiihtyvyys ketterässä nopeudessa on eliittiä NHL-tason puolustajalle. Numminen oli isokokoinen puolustaja ja osasi pelata fyysisesti sille päälle sattuessaan. Mutta toisaalta ei niin kovin usein sattunut aggressiivisuus 81 siitä. Tosin se kompensoituu sillä, että kurinalaisuus on noinkin vahva. Kiekollisena puolustajana Numminen oli NHL:n eliittipuolustaja, jolla ei ollut suuria heikkouksia. Nummiselta löytyy maajoukkueessa, kun NHL-pelaajat on mukana, niin Naganosta ja Torinosta olympiahopeat, myöskin World Cupissa 2004 kakkossia. Nummisen vastaavan hutkortin 5 lukemaa olisivat 88, 84, 88, 86, 87. Niin puolustus putoo 87 aloitusten takia, koska nekin vaikuttaa hutissa kertoimiin sen 1% verran. Kokonaisuudella 89. Uransa viime kauteen päätöspisteeseen saanut Kimmo Timonen on Nummisen ohella ne NHL:n top 2 suomalaispuolustajaa tähän mennessä. Nummisen ollessa ennemmin kahden suunnan puolustaja, Timonen oli vähän offensiivisempi vielä päälle. Pienikokoisempana, paljonkin pienikokoisempana, mutta silti taidon lopulta ajaen koon yli teki mittavan NHL-uran. Parhaimpina ominaisuuksina 91 syöttäminen, kiekohallinta ja hyökkäystietoisuus. Elikkä ne ainakin parempia kuin Nummisella. Nummista parempi myös laukomisominaisuudet, niin voimassa kuin tarkkuudessa. Luistelu- ja puolustusominaisuudet menevät aika lailla tasan, mutta
siinä tuleekin pienimoinen paradoksi siltä osin, että Timosen kurinalaisuus on heikompi kuin Nummisella, eli jäähyili vähän enemmän, mutta sen sijaan aggressiivisuus on samassa lukemassa. Tosin Timonen pelasi koonsa puolesta. Aika ronskia peliä jo. Toki ymmärrettävästi Nummiselle 10 senttiä pidempänä, niin taklauspelin pelaaminen oli varmasti paljon helpompaa sinällänsä, koska taklattavat pelaajat olivat koonsa puolesta paljonkin useammin pienikokoisempia. Mutta silti Timonen jaksoi ja painoi lopulta Stanley Cup-mestariksi Chicagossa 2015. Ja ihan sama mitä urheilugaala oikein väittikään, niin kyllä tämä oli vuoden urheiluhetki 2015. Timosen kaikki muut ominaisuudet oli 4,5 tai 5 tähteä vasemmassa alakulmassa ja fyysisyys sitten 3 tähteen. Kun tämä ja nämä ominaisuudet muunnetaan sitten huttiin sopiviksi, niin siitä saadaan lopulta lukemat 87, 85, 89, 83, 87. Eli Numminen voittaa Timosen lopulta luistelussa, oikeastaan tasapainon turvin lopulta, siinä 3 pykälän ero Nummisen hyväksi. Sitten laukomisessa Timonen voittaa, käsissä Timonen voittaa, taklaamisessa Numminen voittaa 3 pykälän erolla ja puolustus lopulta tasan. Kokonaisuus lukemalla 88. Sami Kapanen olisi, kun luistelua katsotaan, varmaankin hintalaatusuhteeltaan aika käyttökelpoinen pelaaja hutissa. Mutta kaiken kaikkiaan Kapanen pelaajana muistetaan juuri siitä luistelusta ja etenkin nopeudestaan. Kapanen saattaa olla kaikkien aikojen nopein suomalaishyökkäjä NHL:ssä, joka sanotaan nyt, että teki, paljonko mä uskaltaisin sanoa, olisiko yli 15-20 pistettä. Kyllähän se Antti Pihlströmin suora luistelunopeus, no siis ilman kiekkoa, hehe, tietysti olisi ehkä vähän kovempi. Mutta Sami Kapanen NHL:ssäkin voitti NHL:n tähdistöottelussa 2 nopeimman luistelijan tittelin siellä nopeuskisassa, kun kentän ympäri vedettiin. Tyypillisesti kuitenkin nopeana pelaajana Kapanen oli pieni kokoinen. Ja se näkyy fyysisyydessä, ei tällä kertaa aggressiivisuutena, vaan ihan taklaustaitona itsessään. Kyllähän Kapanen jaksoi. Kapanen oli 2 suunnan hyökkääjä ja omaa erittäin laadukkaat puolustukselliset ominaisuudet. Kapanen oli kyllä loppujen lopuksi NHL-urallansa, sitten kun jälkikäteen katsoo, vaikka siellä on jotain yli 60 pisteen NHL-kautta ollut, niin aikamoinen työjuhta. Mutta varsinkin Hartfordin kautta Carolina aikoinaan, niin siitä nyt ei kovinkaan paljon sitten pistetilastot kärsinyt. 90 harhauttamista sieltä kuvaa kyllä taidosta. Pienestä koostaa huolimatta Kapasella oli aika hyvä alavartalovoima. Sen huomaa 8-7 tasapainon muodossa, mutta ennen kaikkea nopeuden ohella Kapasen yksi parhaimmista ominaisuuksista jokseenkin, jos sellaiseksi sitä voisi kutsua, on kurinalaisuus 95, mikä on näistä esitettävistä pelaajista paras. Kapanen oli äärettömän jäähytön pelaaja. Kapaselta löytyy NHL-pelaajien mukana ollessa olympiamitali Naganosta 98. Nummeli lähtee pyörimään ja rangaistusta vielä jäljellä riittävästi. Sitä on vielä yli minuutti. Nummeli laukaa! Ja Sami Kapanen ajaa maaliin! Nummelin viivalta ja Kapanen maalin kulmalla. Ja Kapanen alueelle. Päätyy vain. Petri Nummeli, siitäkö tulee? Kapanen! Sami iskee! Savolainen näyttää, että kalakukkua kun puree ja välillä käy Kallavedessä jäissä uimassa, niin siellä lepää. Huttikortti näyttäisi varsin vakuuttavalta lukemilla 91, 86, 88, 82, 86. Eli käsien ollessa 88 luistelu olisi ylivoimaisesti paras lukema 91:llä. Niinhän se pitäisi ollakin. Kokonaisuudella 88 Janne Niinimaa oli etenkin Edmontonissa yksi liigan laadukkaimmista hyökkäyvistä pakeista uransa huipulla siinä 2000-luvun alkupuolella. Kokonaisuus 88 ei missään nimessä ole huono, varsinkaan suomalaispuolustajille, koska kaiken kaikkiaan tämän videon pelaajistossa se on 3. paras puolustaja. Mutta loppujen lopuksi vertailussa Timoseen tai Nummiseen
niin Niinimaa aika monessakin osa-alueessa jää taakse. Tosin, kyllä se fyysisyydessä Timosen peittoa ihan milloin vaan, mutta etenkin puolustajan tärkeimpinä ominaisuuksina ollen puolustuspelaaminen puolustuksellisessa sijoittumisessa etenkin Niinimaa ei ihan samalle tasolle yllä Nummisen tai sitten Timosen suhteen. Sen lisäksi Niinimaa oli jo pikkuhiljaa sitä jäähyherkkää pelaajaosastoa kurinalaisuudella 7-5. Kiekollinen peli tosin oli todella hyvää, varsinkin just silloin Edmontonissa 2000-luvun alussa. Luistelussa Niinimaa oli ihan huippua myös, tosin niin oli myös Timonen ja Numminenkin, mutta varsinkin silloin Salt Lake City olympiakisoihin aikoihin kausilla 2001-2002, ennen vielä siirtymistä Islandersiin, niin kyllä voisi sanoa, että Niinimaa oli paras suomalainen puolustaja maailmassa siihen aikaan. Se aikaväli ei kuitenkaan ollut kauhean pitkä, ja senpä takia Niinimaa ei oo täällä legendastatuksessa, mun määrittämässä legendastatuksessa, niin kovalla tasolla kuin Numminen ja Timonen. Tässä tulee paljon vertailua muihin pelaajiin, mutta sehän tässä auttaakin selkeyttää kokonaisuutta. Niinimaan huttikortin lukemat olisivat 88, 83, 89, 86, 86. Järjestyksessään siis, niille jotka ei hutista tietoisia, niin luistelu, laukominen, kädet, taklaaminen ja puolustus. Kokonaisuudella 87 toinen suomalainen esitettävä maalivahti, Vesa Toskala, jonka eittämättä, vaikka sillä Torontossa tuli aika paljon pelejä pelattua, niin oli uransa huipulla pelillisesti, jo San Joseessa. Siitä Tikkanen ohjaa keskialueelle, ei saa. Aalto hyväksi kiekkoon ja herran jumala! Toskala pelastaa! Suomi voittaa! Ai, mikä paikka oli Ruotsilla vielä! Mutta Suomi ottaa 2-1 voiton. Vesa Toskala on kuningas. Hän torjuu tämän viimeisen ruotsalaislähentelyn. Tässä tulee vielä. Peliaika oli pari sekuntia jäljellä. Ja vielä Paulsonille pelattiin paikka. Olisi se ollut aivan hirmuista, jos Paulson olisi maali tehnyt, mutta ei tehnyt, nimittäin Toskala on tässä ottelussa pelannut loisto-ottelun ja sen näyttävät pelaajat. Nykypäivänä kooltaan jo kääpiömaalivahdiksi luokiteltava Toskala pelasi oikeastaan parhaiten kakkosmaalivahdin tontilla, mutta loppujen lopuksi kun se oli San Josessa kakkosmaalivahti, niin se oli kyllä, voisi sanoa, liigan paras kakkosmaalivahti. Torontossa saatto paineet käydä jo ehkä pikkasen liian kovaksi. Ei siellä kovassa pelirupeamassa ykkösmaalivahdin, siis niin kuin ihan selkeänä ykkösmaalivahtina, ei lopulta pystynyt nousemaan ihan eliittitasolle, mutta 87 kokonaisuus on silti myös niitä Toronton vuosia kuvastava. Näin Kääpiö maalivahtina peitti erittäin hyvin maalin niitä alempia osia. Mailla matala, olen ylivoimaisesti paras ominaisuus täältä. Kun seuraavana on sitten vaan 88 ja siellä on myös matala 88. Ja sen lisäksi siellä on palautuminen 88. Toskala kunnioitettavasti pystyi tekemään kuitenkin kokoiselleen maalivahdille mittavan NHL-uran vielä 2000-luvulla. Kokonaisuudella 87 Jyrki Lumme on ehdottomasti yksi parhaimmista suomalaisista pakeista ikinä. Tässä listauksessa vasta neljäntenä. Nyt mä yritän etsiä syitä sille. Fyysisyys voisiko olla syynä. Tosin Lumme oli ihan hyvän kokoinen pakki, mutta se ei vaan käyttänyt kroppaansa kovinkaan usein. Sen lisäksi syöttäminen ei oo samalla tasolla Nummisen, Timosen, Niinimaan kanssa. Laukominenkin jää samaan luokkaan Nummisen kanssa. Ja luistelussakin tullaan vähän alaspäin noista edellisistä. Puolustustätsit on semmoista parempaa kuin Niinimaalla, mutta heikompaa kuin Timosella ja Nummisella. Lumme ehti lopettaa uransa näistä pelaajista jo vuonna 2003 ja oli aika nopeasti siirtymässä jo World Cup 2004 kommentaattorin hommiin siellä, mutta Naganosta 98 löytyy vielä olympiamitali, kun kaikki NHL-pelaajatkin oli mukana. Pääosa urasta Vancouverissa ja muistuu sieltä ihan nykyisiltäkin faneilta, jotka muistavat, niin kulttimaisena pelaajana. Muistakaa tässä vaiheessa, että tämähän on vähän epätarkka kuvaus, tää Lumme, suhteessa noihin edelliseen. Vähän epätarkempi kuvaus, koska Lumpeen huippuvuodethan olivat kaukana 90-luvulta. Ja mulla ei ollut Lumpeesta NHL 02, 03 ja 04, eli uran viimeisiltä kolmelta kaudelta.
mutta mä koitin suhteuttaa niitä mahdollisimman hyvin ja annoin sille paljon plussia, että se kokonaisuus olisi noussut aika paljon. Mutta loppujen lopuksi mä en saanut sitä realistisessa lukemissa nostettua kuin siihen 8-7. Jos lumpeilla mentäs vielä, no jos tuota katsoo, niin luisteluhan sieltä on se ainoa 5 tähden statsi lopulta. Mutta jos huttiin mennään, niin sieltä löytyy lukemat 8-7, 8-4, 8-8, 8-4, 8-6. Kädet lopulta siellä parhaimpana. Onhan siellä kuitenkin lumpeen parhaimpana ominaisuutena 90 kiekon hallinta. Vielä 89 harhauttaminen. Kiekollisessa pelissä siis lumme oli aika perusvarma. Kokonaisuudella 86. Sami Salo. Jäitikö siellä Salo? Ehtii ja rynnistää väkisi sieltä niin kuin leijonan pitääkin. Ja koukkii itsensä vetopaikkaa. Ja ei, mikä veto! Ei, mikä veto kolmella pelaajalla! Sami Salo räjäyttää sellaisen pommin, että Rick DiPietro katselee taakseen, että mikä siellä värisee! Sami Salon armoton tykki. Ensin hyvä katko siniviivalta ja katsokaa tätä etenemistä ja katsokaa mikä laukaus sieltä tulee. Lydeman vie hänet, mutta lindottaa kiekon ja Salolle ja Salo antaa tykin laulaa ja Salo antaa tykin laulaa niin, että siellä raudat kilisevät ja maalit lohkeavat ja Suomi ottaa 4-0 johdon ja kyllä tämä nyt... Kahden suunnan puolustajaksi merkitty. Hyvin tasavahva puolustaja. Jos tuota katsoo noita tähtimerkintöjä, niin fyysisyys on heikoimpana 3,5 tähteä oikeastaan vaan kestävyyden takia, mikä on oikeastaan huomattava osa tämän Salon ominaisuuksia kestävyydellä 65. Se on heikoin, toisessa päässä selkeästi parhaimpana itsestään selvästi lämärin voima 92. Oikeastaan luonnollisesti, mitäs muuta nyt olisi voinut kuvitellakaan. Kovin lämärin voima näistä esitettävistä pelaajista. Puolustajien kohdallakin jo itsessään ylivoimaisesti. Sen lisäksi Salo oli puolustajaksi hyvin jäähytön pelaaja, kurinaisuudelle 90. Salo oli hyvin kookas pelaaja. Se näkyy myös sillä, että luistelutilastot nyt ei oo ihan niiden edellisen 4 puolustajan tasolla. Laukominenhan menee niistä ainakin voimissa kyllä selkeästi yli. Tarkkuus nyt ei ehkä niinkään. Kiekollisessa pelissä Salon harhautustaito, eli siis nyt se nyt ei luonnollisestikaan ole ihan samalla tasolla, eikä myös syöttötaito, eikä myös loppujen lopuksi sijoittuminenkaan. Tosin mailapuolustus nyt kuitenkin pituudesta johtuen, niin oli kyllä aika hyvällä mallilla. Mutta toisaalta fyysisyydessäkään Salo ei ihan sitä kokoaan pystynyt ihan täysin käyttämään hyväksensä, vaikka sieltä löytyy 8-9 ylävartalovoimakin vielä. Tosi se ylävartalovoimahan sitten kompensoitu myös siinä lämärin voimana sitten taas, eikä vaan ihan puolustuspelissä. Salokin lopetti uransa vasta tuossa hiljattain, kauteen 13-14, ja ehti pitkällä urallaan, kun Ottawasta lähti tuossa vuosituhannen vaihteessa, siirtyen Vancouveriin, missä pääosan urasta pelasi ja siellä ylsi vielä Stanley Cup-finaaleihin 2011, niin olympiamitalit löytyy sekä Torinosta, Vancouverista että vielä Sotsistakin. Ja ehti vielä tähän videoon, aika hieno. Multa löytyi Salosta kyllä ihan laajat tilastot ihan tuonne 08 asti, mistä löytyi kaikki puolustukselliset puolustustiedotuslaukausten blokkaaminen, että siltä pohjalta tämä on aika tarkka kuvaus Salosta loppujen lopuksi. Se oli hyvä top 4 puolustaja NHL-tasolle, joka muistetaan yhtenä kovimmista liigan ylivoimapelotteista parhaimmillaan. Salon statsit huttiin mentäessä 86, 83, 85, 85, 86. Elikkä siellä puolustus ja luistelu parhaimpina ja laukaus heikoimpina, koska loppujen lopuksi Hutin kertoimiin vaikuttaa ne laukaustarkkuudet aika paljon ja senpä takia Salo nyt ei niin kovaa laukauslukemaa saa. Tosin ei se Salo loppujen lopuksi kauden aikana niin monta maalia tehnyt, vaikka se niin kova pelote olikin. Seuraavaksi, tässä kun pelaajisto etenee, niin lasketaan kokonaisuuteen 8-4, mistä löytyy Jussi Markkanen, viimeinen ja kolmas esitettävä maalivahti täältä. Tämä nyt siis on todellakin legit pelaaja-info, koska Markkanen on yhä pelaa Saipassa. Vaikka ikää kyllä löytyy aika paljonkin jo, mutta joskus, hyvin kauankin sitten joskus vielä, kymmenisen vuotta sitten Markkanen oli yhä NHL-maalivahti ja pelasi vieläpä 2006, eli tuossa 10 vuotta sitten Stanley Cup-finaaleissa Edmontonin ykkösmaalivahtina NHL:n loppuottelusarjassa. Tosin silloin ykkösmaalivahti varsinaisesti Rolosun oli loukkaantuneena, mutta Markkanen siellä pelasi kuitenkin ihan hyvän finaalisarjan loppujen lopuksi, vaikka Karolainan tulivoima olikin loppujen lopuksi aika kova. Sitä ennen tietysti New York Rangersissa pystyi tekemään tulosta. Tosin myöskin sielläkin kakkosmaalivahtina.
mutta Markkasen 8-4 kokonaisuus kuvastaakin sitä, että se nyt ei ollut ihan täys ykkös maalivahti urallaan. Oikeastaan missään vaiheessa, mutta pelejä silti kertyi lopulta. Ja nämä Markkasen statsit on myöskin laskettu aika tarkasti siltä osin niistä, että kyllä nämä on ihan yleispäteviä. Kokonaisuudella 84 Antti Laaksonen oli hyvä kahden suunnan hyökkääjä NHL-tasolle parhaimmillaan. Kiesti ja taitavasti tämä nuori pelaaja siellä omalla alueellaan pelaa, mutta Laaksonen ristää häneltä kiekon pois. Ja pääseekö sitä rakentamaan vielä tilanteita? Tanska alkaa nyt väsyä kyllä myöskin vähän. Ja Laaksonen tulee maalille! Ja ruine ja pistetään kiekko maaliin ja peli on 6-0. Todella komea maali Antti Laaksoselta. Puolustustiedollisuus 86, mailla puolustus 87, laukaston blokkaus 85. Laaksonen sai ääniä jopa Selk Trophy-äänestyksissä. Muihin Laaksosin vahvuuksiin lukeutuu jäähyttömyys jälleen, kurinalaisuuden 90, ja sen lisäksi luistelutaito, kiihtyvyys ja ketteryys siellä lukemassa 90, niin ikään kurinalaisuuden kanssa. Laaksonen oli yllättävän mailataitava pelaaja, mutta loppujen lopuksi ei pystynyt hyödyntämään sitä syöttämisen tai sitten pisteiden teon muodossa sitten maalien suhteen esimerkiksi. Mutta Laaksonen taisteli myös ehkä hieman heikohkosta voimakkuudesta johtuen, sen lisäksi ihan fyysisessä pelissäkin. Tuot näkee niin fyysisyys 3,5 tähteä, mutta luistelu peräti 5 tähteä. Laaksosen puolustustilastot vähän erottaa sen muista suhteessa näihin tämän jälkeen esitettäviin, hieman ehkä vastaavan tyyppisiin duunaripelaajiin NHL-tasolla näistä suomalaisten suhteen. Sen puolustustaito olikin siis niin paljon ylemmällä korokkeella, niin tämän jopa raakakokonaisuus, joka alun perin oli 82-83, niin pääsi jopa nousemaan 84 tästä lopulta. Laaksosen HUT-kortin vastaavat olisi 88, 84, 83, 82, 86. Eli 84, 326 se laskee siihen taklaamiseen saakka sieltä luistelun hyvästä 88, toiseksi paras puolustus siis 86, ja sitten offensiivisesta muusta tästä 84, 83 taklaaminen 82, niin kyllä tämä antaa myöskin hyvän kuvan Laaksosesta. Mulla oli kaikki statsit Laaksosen parhaimmista vuosista 2001 lähtien ihan siihen asti, kun se putosi Coloradosta jo sitten pois vakiokokoonpanosta pikkuhiljaa ja tuli sitten lopulta Suomeen Lukkoon ja sitten Sveitsiinkin siitä ja päätti sitten uransa. Kokonaisuudella 83 ei ole enää ihan täysin vihreä tuo pyörällä siinä kokonaisuuden ympärillä, mutta on Juha Ylönen, joka tällä kertaa keskushyökkääjän tontilta on jälleen yksi hyvä tämmönen alempien ketjujen kahden suunnan hyökkääjä, mikä NHL:ssä pelasi 2000-luvun alussa. Tällä kertaa Phoenixin paidassa. Nyt aletaan menee sinne kunnon duunariosastolle. Elikkä täältä ei löydy mitään semmosia huippuominaisuuksia. Tosin puolustuksessa Ylönen pystyy repimään yli 85. Sieltä löytyy laukaisen blokkaus maailapuolustus vielä 86. Sitten kurinalaisuus ja luistelustätseistä suurin osa 87. Mutta muuten Ylönen jäi sinne alempien ketjujen pelaajiksi, kuten sanottua, sekä sitten Tampassa ja myöskin sitten Phoenixissa. Mutta pystyi tekemään ihan mukavan laadukkaan NHL-uran vakiokokoonpanossa siinä muutaman vuoden ajan. Tietysti noista laukaustarkkuuksista ja syöttötaidoista kiekon käsittelystä huolimatta 3,5 tähden laukominen ja fyysisyys siellä tosin. Mutta niin näistä huolimatta Ylönen muistetaan myös kovana pisteiden tekijänä kansakunnan silmissä. Pitää tähän ottaa myöskin kyseiseen ja käytäntöön myös nyt MM-kisat, nimittäin Juha Ylönen on yksi epätodennäköisimmistä MM-kisojen pistepörssivoittajista vuodelta 2001, kun Suomi ylsi finaaliin asti Tsekkiä vastaan, ja itse asiassa Juha Ylönen teki niiden kisojen viimeisimmän maalinkin jopa Suomelle siinä finaalissa. Nostain Suomen 2-0 johtoon siinä. Mistä on kuti tehty, ja Salo näyttää, ja Ylönen kaapaa kiekon! Ylönen kahvii kiekon maaliin! Sami Salo tulittaa viivalta, Jussi Ylönen on maalin edessä, ja Ylöstä ei pidättele tällä hetkellä edes puoli Tsekin tasavaltaa. Jos tässä vielä huttiin mentäisi Ylösen 8-3 lukemilla, niin sieltä kaivettaisiin semmoset alakategorian lukemat kuin 86, 82, 83, 82, 85. Elikkä aika samalla kaavalla kuin Laaksonen, mutta sitten pari pykälää tai pykälän alempana sitten kaikki statsit oikeastaan. Paitsi fyysisyys tietysti samantasoisena. Eteenpäin. Kokonaisuudella 83. Aki Petteri Berg on viimeinen puolustaja tässä videossa.
Bärin offensiiviset taidot ovat selkeästi heikoimmat loppujen lopuksi tässä joukkueessa, mutta fyysiset ominaisuudet yksi ja parhaimmista. Myöskin puolustuksessa Bärri saa ihan kelvolliset laukausten blokkaamiset etenkin sinne aikaiseksi. Loppujen lopuksi koostaan ja fyysisestä statuksestaan fyysisenä pelaajana huolimatta Bärri oli ihan ok jäähytönkin pelaaja. Luistelu keskiverto 85, laukominen NHL-pelaajalle ja kiekon käsittely harhauttamisen kiekolle syöttötaidossa on kuitenkin ihan keskiarvon alapuolellakin jo pikkuhiljaa. Bärri ei ihan ollut siinä kiekollisessa pelissä niin huikaiseva. Loppujen lopuksi kuitenkin tehden mittavan NHL-uran, siitä ei paljonkaan ollut sitten väliä. Oli Torontossa varma peruspakki vuosien ajan. Fyysisyys on ominaisuuksinaan päivineen yksi parhaimmista tässä joukkueessa, ellei jopa taida olla peräti paras, ainakin puolustajien osalta, varsinkin tuo taklaaminen ja aggressiivisuus. Siellä kiekokäsittely, pelisilmään laukominen, kaikki kolme puolitähteä, mutta sitten puolustusluistelun fyysisyys ylittää sen. Tietysti tuolla fyysisyydessä tuon laskee 4.5-4 tuo kestävyys, eli Bärillä niitä loukkaantumisiakin oli tuossa jo ja joutui sitten osin myös niiden puolesta uransa päättämään TPS:ssä palattuaankin, niin ura lopulta kaatui loukkaantumisiin. Mutta kyllä tästä semmoisen peruspakin statsitkin saadaan huttiin periaatteessa lukemilla 85, 79, 81, 87, 85, eli fyysisyys selkeästi parhaimpana. Ja laukominen itse asiassa ainoa, joka alittaa 80 näistä vakiokokoonpanopelaajista, mitä tässä käydään, jotka on lopettanut uransa jo, mitä näistä videoista käydään näistä pelaajista. Eli siinä se Aki-Petteri Bärin rooli, puolustava pakki, top 6 pakki. Lähti aika nuorena, ikä 18, muistakaa, Bärri varattiin kolmantena jo draftissa. Se oli siihen aikaan kovin suomalaisvaraus ikinä. Mutta siitä varmaan Losin äijät kuvitteli, että se taitotaso nousi siitä vielä semmoiseksi hyväksi kiekollisempakin tasolle. Se oli se 90-luku aika kummaa aikaa, kun siellä kaikennäköisiä Chris Phillipseitä ja Brian Berardia varattiin ykkösenä. Ed Jovanovski vielä, mutta Jovanovski tuli kyllä ihan ok myöskin. Ja sitten Phillipsestä varma pelaaja, Berardista vähän semmoinen ailahteleva. Mutta Bärri kuuluu tähän joukkoon näiden 90-lukujen vähän tämmösten semmoisten pakkien joukkoon, jotka ei sitä taitokapasiteettiaan pystynyt kehittämään siitä vielä kovemmalle tasolle. Vaikka hyvä peruspakki siitä NHL-tasolle tulikin tästä Aki-Petteri Bärristä. Se on muuten jännä, että se välinimi Petteri nyt niin kovin usein sitä ei enää NHL-kuvioissa sitten muistettukaan. Ensimmäisenä 82 kokonaisuutena Peltosen Ville. Logo Floridana taustalla, koska siellä oikeastaan ne NHL-vuodet, mitä sitten NHL:ssä tuli pelattua, niin pelasi. Hyökkäykselliset ominaisuudet 85 siellä kiekon käsittelyssä, 87 lämärin voima, 86 rannelaukauksen voima, 87 nopeus, 90 kurinalaisuus. Peltonen oli aika jäähytön, ainakin NHL siis, mutta siis kaikilta näiltä osin Peltonen oli erittäin hyvä pisteiden tekijä alemmissa sarjoissa. Se konkretisoitui NHL:ssäkin yli 30 pisteen kausina, mutta loppujen lopuksi siellä Peltonen oli ennemmin kahden suunnan hyökkäjä. Kehittyvyydellä top 9 hyökkäjä, se siellä Floridassa pelatessaan oli kuitenkin hyvällä tasolla. Loppujen lopuksi semmoiselle pelaajalle, joka teki paljon pisteitä alemmissa sarjoissa, niin se, että se pystyi tekemään niitä myös NHL:ssä ja pelaa hyvää kahden suunnan peliä, siellä puolustusosuus ja kaikki muutkin siellä puolustuksessa, itse asiassa laiturillekin yllättävän hyvät aloitukset, niin ne oli hyvällä tasolla. Tietenkään mihinkään eliittiin Peltosen, totta kai siinä vaiheessa, kun se Floridassa pelasi NHL, niin siinä oli ikää tullut jo sen verran, että luistelunopeus ei ollut enää siellä kovimmalla tasolla. Ja silloin ekalla visitillä Nashvilleen ja sitten myöskin San Josessa alussa, niin se vähän karjoutui loukkaantumisiin se reissu siellä. Mutta kyllähän me suomalaiset tiedetään, että Peltosta nyt ei välttämättä ihan sieltä NHL-kuvioista, mistään Floridasta, nyt ainakaan ensisijaisesti muisteta. Vaan luonnollisesti vuoden 95 MM-kisoista, missä teki 3 maalia. Mutta kyllähän sen lisäksi Naganosta löytyy olympiapronssi, Torinosta löytyy olympiahopea, oli myös World Cupissa kakkosia, ja vielä Vancouveristakin olympiapronssi. Voisi myös niistä MM-kisoista sanoa, että toki tietysti eniten MM-kisoissa pisteitä tehnyt suomalaispelaaja. Sanottu, nyt nähdään millä tavalla Iverski tässä tuomitsee, mutta kiekkoa maalin eteen! Ja siellä on
Ville Peltonen jymäyttää kiekon häkkiin, kun pelattu on 9.33. Toista kertaa Peltonen pääsee maalintekoon paikalle ja nyt ei enää. Jos tästä huttiin mentäs, niin sieltä löytyisi Peltoselle semmoset lukemat kuin 86, 83, 84, 82, 82. Elikkä puolustusstatsit kuitenkin heikoimmat, mutta 82 on hyvä tässä vaiheessa semmoiselle, joka pääosan urastaan loppujen lopuksi vietti Euroopassa. Kokonaisuudella 82. Ville Nieminen. Ja täältähän löytyy 88 aggressiivisuus, mikä on näistä esitettävistä pelaajista parhaimmalla mallilla. Niemisen rooli on tässä luokiteltu työmyyräksi, eli siis työmyyrä meinaa kahden suunnan hyökkääjää. Mutta se alkaa olemaan jo pikkuhiljaa rouhia rajoilla. Nieminen oli hyvä kahden suunnan pelaaja ja aika hyvä loppujen lopuksi myös sillä rouhinta-osastolla NHL:ssä. Näin yleisesti pelillisiltä olemuksiltaan Niemiseltä muistetaan ne peli-ilmeet niin pelin aikana, varsinkin pelin aikana, kuin myös sitten se, että alemmissa sarjoissa ikään kuin Peltosen tavoin Nieminen pystyi takomaan myös niitä pisteitä. Vielä ikämiehenäkin Tapparassa SM-liigassa 50 pistettä. Mutta NHL:ssäkin pystyi tekemään tulosta jokseenkin tietysti alemmissa ketjuissa, mutta kuitenkin. Kiekon käsittelyssä on jopa yllättävästi harhauttaminen parhaimpana ominaisuutena. Nieminen muistetaan hyvin tyypillisistä ja oikeastaan semmosista ainutlaatuisista, just silleen tyylilleen sopivista rankkariyrityksistä ja myös sitten rankkarimaaleista luonnollisesti. Kurinalaisuus 75, eli kuitenkin niitä jäähyjä tuli kuitenkin jonkin verran. Puolustushilkulla pykälää paremmalla tasolla kuin edellisellä pelaajalla, esim. Peltosella kuitenkin tässä. Ja sitten fyysisyys on aika hyvällä maalilla ja pikkuhiljaa, varsinkin jos katsoo tuota pelaajan kokoa. Elikkä Nieminen vaan 180-senttisenä pelaajana pelasi kokoaan isommin, niin sanotusti. Jos huttii tästä mentäs, niin olisi 84, 83, 82, 85, 83, elikkä fyysisyys nousee sieltä paremmaksi ominaisuudeksi lukemalla 85 ja heikoimmana kädet lukemalla 82. Kokonaisuudella 82 jatkuu Mika Alatalolla. Tää pelaaja muistetaan enemmänkin Tepsistä kuin mistä NHL:ssä. Jollain lailla väärässä kulmassa siinä oli Korttelaisen maila. Ja sitten tämän ottelun ensimmäinen maali, joka tulee juuri sillä tavalla kuin usein maali tässä finaaleissa tulee. Mutta Alatalo todellakin kävi NHL:ssäkin pelaamassa. Just siellä Phoenixissä. Alatalon ominaisuudet on aika lailla samaa huttua kuin mitä tässä näiden muutenkin 82 kokonaisuusheijien kanssa on nähty. Oli fyysisyydessä hyvällä maalilla luistelu, hyvällä maalin nopeudessa 87, sieltä parhaimpana ominaisuutena taas löytyy nuo kolme luistelulukemaa, kiekon käsittely, laukominen, puolustus, kaikki aika peruslaatua näin ollen tämmöiselle alempien ketjujen NHL-pelaajalle, mikä Alatalo oli silloin Phoenixissä. Pystyi toteuttaa ihan okosti ja nousta sitten NHL-vakiokokoonpano pelaajaksi suoraan SM-liigasta. Ja tietysti palastakas SM-liigaa jatkui tietysti samalla tasolla siitä. Eihän tämän tasoisia pelaajia nyt enää tietysti nyt missään hutissa nyt käytetä se edes vuoden alusta. Se menee just sinne etenkin enemmän sinne kapasiin sun muihin, mutta kun tästä nyt tätä Alataloa miettii, niin kyllä tässä kuvastuu näiden muidenkin suomalaispelaajien taso, eli täällä esitellään paljon semmosia 82 tai sitten myöhemmin 81 kokonaisuuspelaajia, koska ne oli semmosia perussuomalaisia NHL-pelaajia siihen aikaan. Ja niitä on vieläkin. Mutta tää oli siis todellakin suomalaisten NHL-pelaajan taso silloin 15 vuotta sitten suurin piirtein. 82 siellä oli aika paljon. Jos tästä huttiin mentäs, niin Alatalo löytäisi itsellensä semmoiset lukemat kuin 85, 83, 84, 83, 83. Elikkä aika tasasta 83, 3 kertaa 184 ja 185. Seuraava pelaaja ei ole vielä uraansa päättänyt. Korkeasta iästä huolimatta, mutta kyllä mä luulen, että se NHL-ura on jo ollut päättyneenä jo aika kauan. Jere Karalahtelta löytyy statsia nimittäin ihan NHL:stäkin. Niitä ei kauhean kauaa löydy ja sille silloin Karalahti oli kyllä paljon nuorempi. Ja kuten noista lukemista näkyy, mitä sieltä vanhoista NR:stä löytyi, niin aika paljonkin luistelu voimaisempi. 88 nope, huhhuh, ton kokoiselle pakille. Ja vielä fyysisyyttäkin löytyy 87 taklaamista luonnollisesti. Jopa 85 harhauttaminenkin vielä siihen päälle. Tämmösiä kummallisuuksia Jere Karalahdelle löytyi jopa 81 kokonaisuus, koska olihan Karalahti sen lyhyen NHL-uransa ajan, varsinkin silloin tulokaskaudellaan Los Angelesissa, ihan ehta vakio kokoonpanon pelaaja siellä.
jos tästä huttiin mieltä Skaralahdelle, tämä nyt ei ole uransa lopettanut vielä ja te löydätte tästä pelistäkin vielä tuolla kyseisellä pelaajakuvalla, niin mennään tästä nopeasti Karalahdesta eteenpäin. Tällä olisi semmoiset lukemat kuin 87, 79, 84, 87, 81. Aika epätasaiset statsit loppujen lopuksi. Tämmöistä sillä vanhasta NRistä löytyy. Että Karalahti on joskus ollut oikeasti noinkin nopea. Oikein 5 tähteä luistelu. Nää on otettu sieltä vanhoista NRistä, että kyllä tässä nyt on joku järki oltava. Kokonaisuudella 81, Lasse Pirjetä. Rooli on tässä joukkueessa ainutlaatuinen voimahyökkäjä. Pituudella 1,93, pisin pelaaja tästä joukkueesta. Voimakkuus 87 on tolle kokonaisuudelle suomalaispelaajalle aika kova loppujen lopuksi. Käsissä parhaimpana reaktiotaidot. Lämärin voima 86. Se olisi varmaan realistisesti vähän kovempi, mutta 86 parempaa ei vanhoista NR:istä löytynyt. Elikkä tässä tarkoitan NHL 2004 ja 2007. Ja sitten tietysti 2015, joissa Pirjetä oli vakiokokoopano pelaaja. Tosin ei se kyllä 07 ollut enää vakiokokoopano pelaaja. Silloinhan se vedettiin veivereistä lopulta, mutta 03-04 Pirjetä oli vakiokokoonpano pelaaja Kolumbuksessa. Varsinkin siellä sitten tietysti se treidattiin Pittsburghiin, mutta kuitenkin. Kokoisekseen pelaajakseen Pirjetä otti aika vähän jäähyjä. Silleen niin kuin ainakin NHL-urhansa osalta. Ja nopeus ei kuitenkaan ja luistelu ollut kuitenkaan ihan eliittitasolla, mutta sen ymmärtää, jos miettii tätä Pirjetän kokoa, mikä oli kyllä aika iso, jos miettii näin suomalaispelaajan mittakaavassa, joka NHL:ään pääsi. Ja tämähän oli siis 15 vuotta sitten, että siltä pohjalta melkeinpä. Oikeastaan no 13-12 vuotta sitten, mutta jos tästä huttiin mentäs, niin Pirjetälle löytyisi 84, 84, 82, 86, 83. Elikkä muut 84, mutta sitten fyysisyys 86, elikkä taklaaminen 86. Selkeästi parhaimpana sieltä. Kokonaisuudella 81 Jani Rita, joka itse asiassa vakiokokoonpanon pelaaja ei tainnut myöskään kovin pitkään olla. Ollaan niissä kokonaisuuksissa nimenomaan. Ritan NHL-ura jäi aika lyhyeksi ykköskierroksen varauksesta huolimatta. Rooliksi on merkitty maalitykki oikeastaan loppujen lopuksi vain yhden kauden pohjalta, mikä oli 06-07, jolloin Jokereista pelatessaan voitti SM-liigan maalipörssin. Sen jälkeen vähän enemmän tai vähemmän valjunut voimahyökkääjän kautta kahden suunnan hyökkääjäksi. Tässä vaiheessa, kun nää statsit on NHL:stä, niin Rita oli kuitenkin enemmän tai vähemmän vielä maalitykki siinä vaiheessa. Nopeutta löytyy 89. Se on itse asiassa täältä paras lukema, mitä on. Rita oli kuitenkin aika vahva jässikkä, ja se löytyy tasapaino 87, voimakkuus 87, vaikka niistä vanhoista NR:istä ei mitään ihmeellisyyksiä muuten fyysisyysosasta ole löytynyt aggressiivisuudesta tai taklaamisesta, eikä löytynyt myöskään puolustuspelaamisesta. Loppujen lopuksi puolustuspelaaminen oikeastaan oli pakko ollakin tuolla tasolla, että se kokonaisuus olikin noin huono. Laukominen oli sieltä yllättävän kova semmoiselle pelaajalle, joka ei ollut edes melkein vakiokokoonpano pelaaja, ja harhauttaminenkin vielä siinä vaiheessa, kun ikä oli vasta 24, niin voi vielä ymmärtää, että se löytyy oikein noinkin kovana, että se oli jotain 8-8 sieltä. Syöttäminen nyt ei tosin. 81 on ihan realismia, ehkä vähän liikaakin. En oikein tiedä. Tää Rita oli vähän epämääräinen, mietin, että kannattaisiko tätä nyt loppujen lopuksi näyttää, koska tää nyt on sieltä vanhoista NR:istä oikeastaan vaan sen reilun 50 NHL-pelin kokemuksella kaivettu sinne niitten vanhoja NR:iden tekijöiden toimesta, joten todenperäisyys voi olla mitä on. Kyllä tää nyt yleisesti ihan okolta näyttää mun mielestä. Jos tästä huttiin mentäis vielä jollekin 81 kokonaisuus Jani Ridalle, huhhuh. 87, 84, 82, 83, 81, elikkä puolustus heikoimpana, luistelu parhaimpana. Olisiko se nyt ihan luonnollisesti maalitykille ihan pähkinän kuoressa tossa noin. Kokonaisuudella 81 Juha Lind. Lind avaa vaikeaa sinne Kapaselle laitaan. Ja Kapanen jättää siihen Ylöselle. Ylönen pääsee hyvässä vauhdissa tulemaan. Sieltä jättää loistavasti. Yeah! Ja siellä on! Juha Lind maalin edestä! Siellä on 17.35! Mä ehdin ton potentiaali muuttaa alin kuudes hyökkäjäksi, mutta ei siitä se enempää, nimittäin tämmöiset statsit Juha Lindille löytyi NHL 2002. Ja pelasin sen lisäksikin vielä, mutta niissä statseista mulla ei ollut hajua nyt tässä, mutta tää riittää mulle vallan mainiosti, koska mä tiesin, että se pelasi sen lisäksi vielä vähän enemmän sieltä.
Nopeutta löytyy, 88 muodossa. Sieltä kurinalaisuus 90 löytyy. Ja kaiken kaikkiaan kuitenkin kuntotaso, laukausvoima. Kuitenkin ne oli kyllä sieltä vakiokokoopana pelaajista melkein heikoimmista päästä. Lindihän nyt enemmänkin muistetaan sieltä NHL-uran ulkopuolelta jälkeen. Lindille ei nyt paljon niitä NHL-pelejä sitten lopulta kertynyt. Ja nykyään varmaan paremmin tunnetaan jonkinlaisena kommentaattorina tai jotain vastaavaa. Onhan täällä muitakin, jotka on niitä hommia lähtenyt tekemään, mutta tää Lindi tästä, ja mä nyt varmaan tästä enempää näistä 81-kokonaisuusajista nyt alas sen enempää selittelemään tässä vaiheessa videota enää. Huttiin mentäessä 86, 82, 83, 81, 82. Aika tasasta, luistui jälleen parhaimpana siellä. Sitten tää Antti Aalto kokonaisuudella 80, joka aika lailla hilkulla on niin sanotusti se vakiokokoonpano pelaaja. NHL 2002 kokonaisuus kuitenkin riitti niin sanotusti vakiokokoonpanoon. Taas aika lailla semmoset perustatsit. Aalto jälleen kerran semmonen perus kahden suunnan hyökkäjänomainen pelaaja. Voidaan tästä näin, siis ei edes liigatasolla Aalto loppujen lopuksi ollut kovin kova pistenikkari, mutta jälleen NHL se riitti sinne ihan vaan oikeastaan noitten puolustuspelaamisten turvin, mutta jos te katsotte tästä lämärin tarkkuus, rannelaukaisen tarkkuus ja syöttäminen, niin jos ne on liian kovia teidän mielestä Aalolle, niin ne on oikeastaan jo minimilukemia, mitä NHL vakiokokoonpano pelaajalla voi olla. Koska ei sillä paljon semmosia lukemia alle 80 on noissa offensiivisissa kategoriassa vois edes niinku olla, jos on vakiokokoonpano pelaaja, koska niin se vaan on. Jotenka se siitä sitten huttiin meidän tässä 86, 82, 80, 82, 82, eli kädet kuitenkin sieltä heikoimpana näistä pelaajista oikeastaan. Siinä oli oikeastaan ne kaikki pelaajat, mitä mä tästä aioin esitellä, mutta tässä vielä esim. 79 kokonaisuudella Esa Pirnes. Nähän ei pääse enää kokonaisuuteen 80, koska se alkuvideossa esitellyn taulukon pohjalta, niin se ei enää riitä siinä vaiheessa, jos on tasan yksi kausi ollut NHL:ssä, niin kuin Pirneksellä, kausi 03-04, vietti sen losissa. Ja jos ne suhteen otetaan tosta, noin Pirnes tietysti vielä pelasi viime kaudella Kärpissä, mutta jos niitä suhteen otetaan siitä NHL 2005, niin Pirnekselle löytyy tuommoiset ominaisuudet sieltä. Ja ei kai siitä se enempää. Jos tästä huttiin meitä, se olisi 84, 83, 81, 81, 82. Viimeisenä kokonaisuuden 75, Mikko Luoma, myöskin suhteutettu NHL 2005, yhden NHL-ottelun kokemuksella. Yhden NHL-ottelun kokemuksella mä saan silti raavittua näin koherentin ja järkevän suhteutuksen siitä. Eiks tää näytä ihan legitiltä? 82, 77, 77, 84, 79. Tää Luoma oli tungettu tänne loppuun oikeastaan vaan sen suhteen, että tämä on pyyntimiehissä kulttipelaaja. Mutta eikä siitä se enempää. Tässä oli nää suomalais-NHL-legendat. Elikkä tähän en sen suurempaa jälkipuhetta nyt ala keksimään. Nauhoitus näyttää tunti 40. Mä oon puhunut tässä sen koko ajan. Ja kello on 11:30 yöllä. Ja huomenna maanantai-aamu. Jotenka tässä tää legendavideo tältä erää. Toivottavasti opitte jotain siitä, että millaisia nämä pelaajat on. Ne pelaajat, jotka te tiedätte, että on pelannut siellä joskus kauan sitten, mutta ei pelaa enää. Tässä kun Luoma vielä paistattelee oikein hienosti siellä. Kattokaa nyt 4 tähden luista. Huhhuh, 86 voimakkuus ja tasapaino. On se biisti. Ykkösvaraus, kattokaa nyt Edmontoni vielä. No ei, mutta nyt mä vaan karusti lopetan tän tähän, koska mä väsyttää sen verran. Jotenka se siitä. Hei hei. Ja tästä näin sitten. Muistakaa nämä ne leijonapelaajan uroteot sitten, kun katsotte jälleen kevään MM-kisoja, koska mä tiedän, että te katsotte niitä kuitenkin, vaikka mitä pelaajaa siellä oikein pelaisi. Se oli siinä.